Kello 6.30. Olemme tämmössä repovedellä kakkurikierroksilla Kuupolaan. Pitäis olla siellä jotain pikkasen ennen 9. Mukana on Goldi ja Elvis. Kahdeksan vaille 9 lähtee. Lapisalmen silta. Meidän ensiksi Elviksen kanssa ja Goldissa vähän odottaa, että saa katsoa vähän mikä näköistä se on. Okei. Okay. First. Hyvä. Pois. Hyvä. Ensimmäistä kertaa köysisillalle. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä, hyvä. Mars. Ai, hyvä, hyvä. Okei. Okay. Joo. Se. Okei. Okay. Okei. Okay. Se. Eka tämmönen nousu. Rappusi täällä nyt on ja kivikosta maastoa. Okei. Okay. Välillä pieniä esteitä kyllä. Okei, okay, hyppä. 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 So. Jop, op, op. Pää siitä. Okei, okay, hyppä. So. Ota. Okei, Elvis. No, Barbara. So, hyvä. Ensimmäinen pieni suo. Niitä ei vissi ole paljon täällä päin. Ja kumppareita, niin joutuu vähän tässä kävelemään siksakin. Että juurien päällä ja tosi helppo, mukavaa. Ja siisti paikka. Vähän eksyin tossa. Meni väärällä polulla, mutta ei silloin väliä, oikea suunta ja
nyt suunnilleen tiedän, missä mä oon taas. Että koirat jaksaa hyvin, sopiva viileitä. Tällaista helppoa maastoa. Oi, ai, ai, ai. Joo, tämmöstä. Okei. Rond. Tos. Se. Puolitoista kiesaa jäljellä. Ihan hyvin on mennyt. Koirat jaksanut hyvin. Eksynyt pari kertaa niin kuin mä aina teen. Ja jees. Tää on poltettu. Tarkoitus on ilmeisesti hyönteiselle jotain hyötyä. Kepulossi on ihan hyvä. Hienoa, että se on auki. Pääsee vähän, että se on siinä. Kello on 5, eli about 8 tuntia meni. Ja jes.